Rakastatko sä fantasiaa, mystiikkaa ja magiaa? Jos vastasit kyllä, niin silloin sun kannattaa ehdottomasti osallistua Maagisten messujen fantasiapukukilpailuun. Maagiset messut järjestetään 1. marraskuuta Lahden messukeskuksessa. Ja mukana on jälleen tänä vuonna MTV3 uutisissakin nähty fantasiapukukilpailu. Kilpailu on ikärajaton ja mukaan voi hakea avoimella hakemuksella, joka lähetetään sähköpostitse 31.8. mennessä. Maagisten messujen tuotantotiimi valitsee top 10 kilpailijaa, jotka esittelevät tuotoksensa tapahtuman päälavalla. Top 3 sijoituksen lisäksi kilpailussa palkitaan myös yleisön suosikki ja yksi asu tulee saamaan kunniamaininnan. Top 10 finalistit pääsevät ilmaiseksi tapahtumaan ja voittaja tulee saamaan muun muassa kunniakirjan, asunsa esille vuoden 2026 tapahtumaan ja 500 €. Osallistumisohjeet ja lisätietoa tapahtumasta löydät kotisivuilta maagisetmessut.fi.